päällä. Jos on, niin tervetuloa Space Engineersiin. Siitä on pitkä aika nytten, kun on ollut. Ja nyt tässä olisi puolen tunnin rakennusprojekti. Ja me, tai minä, aion nyt rakentaa tuon porauslaitteen. Ja siitä tulee todella hyödyllinen minulle ainakin. Susien just pakko olla. Oh oh. Mitä tapahtuu? Anteeksi, oli pakko. Joo. Takaisin pääasiaan. Porauslaite. Ja me rakennamme sen tähän näin. Onkos mulla täällä kaikki tarpeelliset? On. Elikkä nyt tänään puuttuu laskeutumisteline. Tuossa. Noin. No. Se on siinä. Ja nyt alamme rakentamaan. Minä tein viimeksi. Mutta tulokset eivät olleet kovin hyvät loppujen lopuksi. Lopputulos oli räjähdysmäinen. Mä en osannut lentää sillä, jotenka se vähän niinku hajosi. Niin. Lentäessään ja minä sitten kuolin ja menetin melkein kaikki tavarani, mutta omaa tyhmyyttäni, kun vähän suutuin. Mutta nyt annetaan sen olla. Keskitymme nyt tähän. Ja pitkulainen ei toiminut, joten minä teen siitä pystysmallisen. Olisiko kolme hyvä? Mä otan kaksi. Mikäs koko se nyt tämä oli? Yritän tehdä tästä mahdollisimman pienen.
60. Otetaan nyt siltä varalta 200. Samoin kuten tietokonettakin. Noin. Kuultua. 10. Ja... mikä muuta puuttuu? Moottori. Ja ehkä reaktoriosakin, mutta sen voi toista. Eiku voi hitsi, menkö mä... No, vein tietysti. Niin, suuri teräsputki. Sehän se on. Suuri teräsputki on 8. Kun näitä on 2. Ja nyt olikos mulla täällä moottoreita jäljellä. No oli tietysti. Pääs ajan koko tämän rekan nyt. Joo. Ja sitten, olikos mulla täällä tunnistimen osia? Ei. Hetkinen. Malmö paljasti. Tunnistimen osia 1. Vaikein osuus. Oliko sulla? Tän oikeastaan... Heh! On tuosta... Tästä tulee kyllä hauskan näköinen.
voisin kokeilla tämmöstä. Ja se on... Ehkä tulee nyt vähän suunnitelman muutos. Ei ku... Nyt en osaa päättää. Tehdään sitten näin. Ne panssarilaisia 30. Oliko mulla täällä niitä? On just riittää. Minä aion nytten laittaa tähän väliin. Ei voi vitsi. No niin. Sisälaattaa. Laitan tämän näin. Jep. Se on hyvä. Ja nyt vähän. Ei tässä nyt ehkä puoli tuntia mene, mutta... Joo, seuraavaksi akku. Akut. Ja sitten reaktoreita. Elikkä yksi sellainen pieni akku, se oli... Joo, elikkä 40. Aivan sama miten päin. Mulla on vielä noin paljon. Oi, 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 oi.
Eikö hetkinen, oho hupsis, mulla olikin täällä valmiina. En osaa katsoa. Noin. Ja mitäsköhän sitten seuraavaksi pitäisi tehdä? Hetkinen! Joo, elikkäs. Akut pois. Tosta se lähtee. Tilanne. Päivystys. Tästä. Mä oon nyt laittanut isommat moottorit tähän. Ja niissä on enemmän tehoa. Ja kun mä testasin, niin tämä alus liikkui hyvin tuolta tänne. Ja nyt minun pitää vain tehdä paremmat laskeutumistelineet, jotta runko ei vahingoitu. Jos saisin sen vaikka tänne, niin se olisi sitten kaikki hyvin. Mutta no, ei tässä se mitään. Jatkamme sitten seuraavalla kerralla. Ja seuraavalla kerralla jatkamme sitten tämän loppuun. Se on sitten moro.